Annatko nyt lehti on näkyy tullut, kun joo, tää on. Isäntä istuu heti pöyttä. Mittäähän se tämä on semmoinen lehti, mikä pitää kahtua. Jaa, Ailankin pitääkö? Ailanhan pitää kahtua. Vetkö sinä punajuurihiirin jo metsi? Niin. Vei. Vei. Joko jäät sisälle? Joko jäät sisälle? Mm. Oi, anna mieltä pois. Tässä siivoamaan ruveta. Mitä? Tutta. Mitä? Siellähän on kuule tupettavista konemiehistä niin artikkeli. Tää? Miten se on mahdollista? Ei ole mitään sanottu kellekään. Tää minä tein, onko jollekin sanottu? Siellä on tota minunkin näitä systeemiä kuvattu. Ne itsekin on ja sitten on tota Mehtämani ja Konemani ja Simo ja Otto on kanssa tuolla. Ja jaa. Ai vitsi. No joha on. Kuka se on siis tuon? Eihän meille ole sanottu mitään. Jaa. Meille ei yleensäkään sanota mitään. Me vaan ollaan siinä. Joo. No onpa sitten. Onpa sitten. Onpa sitten kuule aina semmonen juttu tullut. Me ruvetaan aina kanssa siivoamaan. Me mistään tupetuksesta mitään, vaikka me tupetettaankin. Vaikka me tupetettaankin. Älä mene enää ulos, kun miepä oven kiinni. Tule. Saat luun. Luun saat. Tule. Luun saat. Luun saat. Hyvä. Aina tietää, mikä on luu. No niin. Hyppähän kyytti. Hyvä. Hyvä. Ai niin, istu pahalla kohdalla. Siis saat istua tännepänä. Tuossa on tuo puu minun perse. Tuu tästä oikeastaan aika hankala sinne. Pitääpäs pieni tiedotustilaisuus tässä tota, meidän kanavasta. Mm. Koska tässä nyt on helposti tulossa väärinkäsityksiä. Semmoisia väärinkäsityksiä, kun nyt on tuo ohjelma tullut. Tai ja tulossa. Tulossa, niin. Mm. Ja ohjelman nimi on Tupettavat koneen miehet. Mm. Ja tuota lähinnä nyt, ettei väärinkäsityksiä tule, kun tuota vanhat katsojathan meidät tietää ja tietää tämän kanavan, miten se toimii. Nimenomaan. Mutta uusia kun tulee. Uusille niin tuota, ei tule niin paljon kysymysmerkkiä ilman, että minähän en ole se, joka kuvaa ja tekee näitä videoita, se on sinne. Niin ja mm. ja nimenomaan se, että nyt kun sinä sen ohjelman nimi tuli Tupettavat koneen miehet, ja tupettajahan on tässä yksi nainen. Mm. Ja tuota. Se on mulla tavallaan siis liiketoimintaa, koska mullahan on yritys, se Vesuden Ompelimo, jonka alla on myös nämä kaksi tupekanavaa. Konemies Artsi ja se Vesuden Ompelimo. Mm. Ja niin kerrottaanpas vähän tästä meidän tupeen historiasta teille. Kaikille uusille ja ehkä vanhatkaan ei kaikki tätä tiedä. Eli myöhän on aloitettu 2009, kun se oli, kun aloitettiin. Niin, silloin ihan alaskuussa, kyllä. Ja 2020 ajettiin kaikki kanavat alas. Tai siis meillä oli yksi kanava vaan, jossa alun perin oli ensin luontoa ja kaikkea tämmöistä. Silloin mie en mitään puhunut, enkä mitään eläimiä vähän kuvasi. Mm. Sitten se meni siihen, että me vuosikausia kinuusi Artsia, että antaisi kuvata sen hommia, koska minun mielestä Artsin nämä jutut niin on niin semmoisia erikoisia ja hyviä, ja Artsi on niin älyttömän hyvä tekemään kaikkea. Siis se on oikeasti nero ja keksiä. Älähän nyt ettei ylipistytä. Niin, mutta siis ihan oikeasti minun mielestä, niin minä ajattelin, että se ansaitsee tulla kuvatuksi. Ja että tehdään semmoinen kanava, ja me tehtiin ensin se kanava sille, että siinä kerrottiin kaikkea meidän perheestä ja muuta, ja se oli paljon semmoinen ehkä intiimimpi silleen kuin mitä tämä nykyinen on. Mm. Sitten alkoi tulla semmoista palautetta, huonoa palautetta ja muuta, ja kaikkea eläimistä, kun ne eläimet oli siinä samalla kanavalla. Ja sitten me tarpeeksi sain sitä hommasta, tai saatiin tarpeeksi. Erinäisten tapahtumien myötä ja ajettiin koko kanava alas, tuhottiin kaikki videot, ei mitään jätetty mihinkään enää, niitä ei pysty palauttamaan. Ja no joku on voitu palauttaa, se yksi automaalausvideo, se oli jäänyt vielä mulla tuonne muistijuttuihin. Mm. Mutta
semmoinen tapahtuma oli ja sitten nyt mitä on näitä videoita, ehkä noin 500 vai mitä meillä olisi. En ole kattonut. Ja voi olla, että ei ihan 500 ole, mutta lähelle varmaan. Joo, tämän niitä maita saattaa olla. Niin. Niin on sitten nyt noin parin vuoden aikana tehty niitä sitten ja tehtiin semmoinen ratkaisu, että tehdään konehommat eri videoille ja eläin- ja kotihommat ja tämmöiset luonto- ja taidejutut niin kuin minun enemmän tämmöiset, niin minun kanavalle sitten ja kaikki käsityö ja tämmöinen homma. Mutta eläimiä korkeintaan vilahtaa vähän. Niin, aina vilahtaa aika usein, kun se on tuossa pihalla ja näin. Ja samaten pii, mutta esimerkiksi hevonen näkyy vaan enimmäkseen minun kanavalla. Eli siellä se vesude ompeli mun puolella. Ja nyt kun se ohjelma sitten tuli, niin myöhän tiedettiin, että siinä kuvataan niin kuin näiden miesten touhuja ja näin. Ja se oli ihan ok, ei siinä ole mitään. Että minun kanavaa sieltä ei ohjelmista tule löytymään. Mutta nyt kun se ohjelman nimi tuli Tupettavat koneen miehet ja meidän kanava on kuitenkin erilainen kuin muiden, koska siinä on myös naisnäkökulma. Mm. Se on tavallaan niin kuin semmoinen, joka kertoo koneen miehestä, kertoo koneen miehen elämästä, lähinnä koneiden parissa ja näin, mutta eri tavalla kuin mitä esimerkiksi kun miehet tupettaa. Niin se on niin kuin siinä se poikkeava juttu. Ja tavallaan sitten jotkuthan sitten alkaa kysellä sitä, että no miksi ei Artsi kuvaa? Että miksi ei Artsi itse kuvaa? Niin, vastatkoon hän nyt sitten itse siihen. No, se on yhtä kuin ei mitään, jos mie ruppeen kuvaamaan. Ei se, se ei vaan kerta kaikkiaan ole minun se kuvaaminen, siitä ei tule mitään. Se on kun ei tule edes valokuvia otettua monesta, vaikka kun ajattelee, että pitäisi ottaa kuvata, kun purkaa tai tekee, mutta se ei kaikilta luonnistu. Sinä on siinä hyvä ja sinä saa sen homma hoitaa, jos kukka sitä hoittaa. Niin se on näin päin meillä nyt ollut tässä. Niin ja sitten sehän siinä on sulla vielä, että se syöpisi on luovuutta, koska se vie aikaa. Niin, se on. Se vie aikaa ja sitä pitää sitä miettiä, kun pitäisi miettiä sitä, mitä tekee. Mm. Niin, ja kun aika on sinällään rajallista, kun tulla käy jo muissa töissä päivät ja illat ja viikonloput, niin sen, minkä sitten jaksaa tehdä, niin ei siinä ennen sitten videoja editointi, niin ei siinä oikeastaan jäisi aikaa. Mutta se on sitten, jäisi tekeminen vähin ja videot vähin, jos rupeaa sitä harrastamaan. Ja miehän tee se yöllä. Mie valvo yöt yleensä, niin mie öisin, mie editoin siinä samalla, kun katson telkkaria ja muuta, niin mie editoin videoita. Se on ihan mulle luontainen juttu. Ja mitähän mie on piti nyt jotain vielä siihen sanoa? Joo, mie on itsekin huomannut sen, että omalla kanavalla kanssa, niin tuo kuvaaminen, jos mie teen jotain, mitä mie kuvaa, niin se on vaan semmoista aikaa vievää ja se pikkusen sotkee sitä luovuutta. Luovuutta. Että kun sinne tavallaan pitää ajatella aina sitä tekemistä ja sitä kuvaamista. Niin ja kuvakulmia ja kaikkea tämmöistä, niin. Vaikka me tehdään asiat kyllä silleen, että tosi luonnollisesti me ei laittaa, mutta eikä me mitään semmoista. Niin kuin ei tullut nytkään puhasta paettaa, niin kuin jempelle kuvaa. Niin vaan ihan kuule, kun me ajattelin lähteä kaapassa käymään. Ai siinä on ihan niin joo. Kato, en pitti nyt tallihajuisena lähteä. Joo. Sille. Mutta tosiaan, niin meillä tää on tämmöinen. Joo, sitten yksi juttu vielä. Siis kommentoinnista. Eli jos siellä kommentoi Arto Karttunen, niin se on Artsi. Silloin Artsi kommentoi. Ja Artsi yleensä vastaa kaikkiin konejuttuihin ja tämmöisiin. Mutta joihinkin juttuihin vastaan minä. Ja silloin, jos minä vastaan esimerkiksi konemies Artsi, sillä kanavan nimellä, tai Sevesude Ompelimo, niin se on minä. Se on aina silloin minä. Koska se tulee silloin kanavalta se vastaus. Kyllä, niin. Mutta sitten jos se vastaa Arto Karttunen, silloin tulee vastaus Artsilta. Ja kaikki tämmöiset koneisiin liittyvät ja nää, niin minä jätän yleensä Artsille kommentoitavaksi. Ja yleensä vielä sitten, koska ne tavallaan Artsia ei niin helposti näe, kun sillä ei ole studio eikä muuta siinä. Niin minä kyllä informoin, jos joku jää vastaamatta. Niin paljon kuin vaan itse löydän niitä kommentteja, että voi mennä aikaa sitten joihinkin. Vanhoihin videoihin, jos tullaan mulle kysymyksiä, niin voi olla, että ne ei
sitten välttämättä päädy minun ei ne päädy, jos ei ne, kato, mennään ne sähköpostista sitten. Kun ei noita videoita tuu selattua itse niitä vanhoja silleen, että varsinkaan luettua kaikkia niin, kommenttia. Niin, ja hirveän vanhoja varsinkaan. Se olisi jo hirveä homma. Niin, ja vahingossa sieltä sitten löytyy joku vastaamatta jäänyt. Niin, mutta mie ne löyvän paremmin ja katon sitten niitä ja lähettelen Artsille sitten tietoa aina, jos se sattuu vaikka töissäkin olemaan, niin lähetän tietoa, että tuommoiseen kommenttiin on vastaamatta, mutta joskus saattaa jäädä vastaamatta ihan vahingossa, että tarkoituksella ei jätetä. Mutta jos ei vastausta kuulu, niin voihan kysymyksen kysyä aina uudelleen uudemmalla videolla. Niin, vaikka uudemmalla videolla sitten. Uusimmalla videolla ainakin, jos kysyy aina, niin jos on jotain semmoista tärkeää, niin siitä se löytyy. Vaikka liittyisi muunkin videoon tai muunkin asiaan. Joo, ja sitten jos on joku haluaa ottaa yhteyttä, niin kaiken helpoin on, kun laittaa sähköpostia, minun työsähköpostia, osoitteeseen, joka on seuraavanlainen, eli cvsudenompelimo@gmail.com. Niin sinne voi laittaa postia, sähköpostia, niin jos on jotain semmoista henkilökohtaisempaa asiaa sattuu tulemaan, niin sieltä sitten saapi vastausta ja Artsi voi vastata sitten kyllä sinne minun puolesta ihan, tai siis että voi sillä tavalla vastata. Vastata myöskin siihen, mutta sitä kautta saapi sitten yhteyden. Muuten, olisiko tässä nyt mitään muuta sen kummempaa? Tämä nyt varmaan näitä uusia kanavalle tulijoita, jotka ei ole seurannut meitä niin paljon. Tervetuloa kaikille kuitenkin tässä osa mukaan. Ja niin, tämmöinen info siihen asiaan ja sitten sinne käyttiin, mutta meillä on tuossa, en tiedä onko tälle iltoa vai mille, mutta olisi pieni semmoinen lahjoitus, joka voitaisiin kuvata. Lahjoitus? En minä tiedä mitään. En sanonut sitä vielä mitään, että aikaisemmin tuossa just tänään sain semmoisen käsin. Niin jaa, onkohan tullut joku uusi kone? Perhana. No, en minä nyt tiedä koneen. No, ehkä sen voisi koneessakin jollain opilla luokitella, mutta ei sillä ajeta. Joo. Pitäisikö se kuvata ennen kaupassa käyntiin vai kaupassa käyntiin jälkeen? Katsotaan sitten myöhemmin. Pitää vähän valmistautua siihen asiaan. Nyt on jännittävät hommat sitten. Mutta se voi jäätellä sisällekin tehdä. Täh? Jaa. Tepä erikoista. Esimerkiksi kunhan uunin lämmitysaika, niin sillä on hyvää aikaa. Joo, no ei se mitään. Sitten siitä tulee erikseen video. Olkoon tää nyt tämmönen tiedotusvideo. Ja koettakehän viihtyä kanavalla. Kaikkihan ei välttämättä miehet tykkää siitä, että akka täällä äänessä on, mutta niin se vaan meille menee ja tässä videohommassa. Jos hyvin paljon ärsyttää, eihän näitä ole pakko katsoa. Sen voi vaihtaa eri tubettajan Vilimin tai jonkun muun videon meidän videosta. Ehdottomasti. Ja niitä miesvideoita ja videoijia on tosi paljon. Ja kyllä sinne nyt varmaan muutama eukokin mahtuu tänne sekkaan. Niin. Jees. Ja sitten vielä semmonen, kun jotkut on sanonut sitä, että tuli mieleen, että mitä se kyselee tuolla hallilla ja näin, niin täytyyhän sitä keskustelua saada aikaiseksi esimerkiksi jostakin jutusta. Minä saatan tietääkin joitakin juttuja, mutta saatan sitten silti vielä kysyä, koska ehkä joku katsoja ei tiedä. Ja silleen niin kuin selventäviä juttuja. Mulla on metallimiehen tausta itselläni, että minä jonkun verran tiedän noista asioista. Ja on vielä metalliopettajan tytär, eli pennusta asti, jossa hallilla pyörinyt, että en ehkä ihan niin kuin välttämättä ole niin tietämätön kuin saat luulla. Niin, mutta se, että näitä asioita kysellään ja koitetaan selvitellä ja vastaillaan kysymyksiin tuossa, niin on sinällään, kun varmasti on semmoisiakin ihmisiä, jotka ei tiedä kaikkea näistä, niin heidän ei tarvitse erikseen ruveta kyselemään enää viestissä ja muuta, niin siinä tavallaan se on helppo sanoa tuossa videolla. Niin, ja nimenomaan katsojien avuksi niin kuin silleen kysellä ja näin, että semmoinen on tarkoitus sitten siinäkin, että toki niin kuin, mehän nyt muutenkin vähän huumorilla aina jutella ja muuta. Tietävät ihmiset koettakaa kestää, mutta on näitä muita varten. Niin, ja siksi toiseksi onhan meillä tämä vähän oma tyynimme. Se ei ole hienoksi hiottu, mutta
se on meidän elämä. Niin on, ja moni pelkevä, että Artsia tässä pistetään tossulla jonnekin rakkoon tai miten se tossu alle, mutta juttuhan ei ole näin, että meillä on hyvinkin vapaa suhde sillä tavalla, että me ei toisiamme alisteta eikä painosteta mihinkään suuntaan, eikä elukota meillä myöskään. Meillä on kummallekin omat harrastukset tässä ja suohan puoli ja toisin kyllä ihan rauhassa tehdä, mitä haluaa. Näin tässä on. Omien harrastajien parissa. Näin on, mutta tämmöinen pieni tiedotustilaisuus, aika paljon johtuen juuri tuosta ohjelman nimestä, joka sitten saattaa antaa väärän kuvan joillekin ja aiheuttaa siitä pettymystä, että no siitä, akkahan tuolla. Siitä on kuitenkin jo monen kertaan jouduttu vähän sanomaan, että kun kuka se on se kuvaaja, niin että nyt ei tarvitsisi ennen niin paljon vastata siihen samaan kysymykseen. Niin, siihen kysymykseen on jo vastattu. Kyllä. Ja vastataanpa vielä yhteen toiseen, mikä jatkuvasti tulee ilmi niin minun kanavalla kuin täälläkin. Artsin kanavalla, eli se, että miksi koiralla on vaatteet? Kun tämä koira sattuu olemaan sellainen koira, että sillä ei ole aluskarvoja, niin se kylmää. Asia on niin yksinkertainen. On tosi ohut turkki. Sillä on ohut turkki, ja esimerkiksi tällä mahassa sillä ei ole karvoja ollenkaan, eikä tällä kainaloissa. Ei sillä ole koskaan ollutkaan. Eli jotkut koirat sattuu tarvimaan vaatteet. Niin. Mutta näihin tunnelmiin. Niin, tässä oli tämmöinen pieni infojuttu niin monesta asiasta. Viihtyköhän kanavalla. Ja palataanhan sitten siihen lahjoitukseen. No niin, moikka. Moikka.